erikoinen aika saa ehkä ajattelemaan niin kuin sitä, kun tietyllä tavalla ollaan jouduttu olosuhteiden pakosta pysähtymään. Että ehkä meidän pitäisi myöskin muistaa välillä vähän hengittää. Ja että ei niin kuin pusketa ihan koko ajan eteenpäin. Ehkä niin kuin ne prioriteetit voisi vähän miettiä uuteen järjestykseen. Että on aivan ihaltavaa nähdä semmoinen ihmisten auttamishalu. Jonkinnäköinen semmoinen kiva balanssi voisi olla siellä niin kuin enemmän siellä auttamishalun puolella kuin siinä oman navan ympärillä pyörimisessä. Mä näen niin kuin tieteen oikeastaan ainoana vaihtoehtona tietyissä tilanteissa, esimerkiksi tämmöisissä hankalissa olosuhteissa. Että se on hidas tie välillä, mutta se on kumminkin se tie, millä haetaan sitä faktaa siihen. Oma kiinnostus on jollakin tavalla, kun se on aina on liittynyt sinne soluihin ja tieteeseen ja se, että miten paljon niin kuin syöpääkin tutkitaan tänä päivänä ja se kiinnostaa itseäkin, niin toivoisin, että sillä meidän tuotteella olisi pieni osa ja vaikutus siellä puolella, että sitä, niin kuin, sitä hyvinvointia ja sitä parannusta saataisiin aikaa.